Tervetuloa asettamaan väliseiniin timpureiden kanssa. Tää video on tehty yhteistyössä Kyprokin ja Boschin kanssa. Tänään tehdään väliseinää Kyprokin peltirakenteella ja me käytetään tuossa Habito-kipsilevyjä, jolla me voidaan tehdä 600 jaolla sitten kaikki runkotolppajako sinne, koska mikäli te ette käytä Habitoa, esimerkiksi käytätte vaikka EK-kipsiä, niin silloin kylppäreiden kohdalla pitää olla 400 jako sitten väliseinätolpissa. Ja tosissaan kaikki tolpat tulee olemaan tämmöisiä metallista, tässä on niitä useimpia tolppia kasassa, valmiiksi leikattu oikein mittaiseksi ja sitten meillä on ala- ja yläjuoksu on samanlaista tämmöistä U-profiilia, jotka sitten vaan ammutaan sinne kiinni. Ennen kuin ruvetaan laittaa väliseiniä paikalle, niin meidän pitää mitata sinne joko seinään tai kattoon hyvät merkit, missä meillä on sitten seinän paikat. Ja sen jälkeen kun ne on merkattu sinne, niin kannattaa räpsätä ne hyvin sitten sinne lattiaan tai kattoon. Ja sen jälkeen, koska nyt on se haaste, että tästä lähtee lattiasta nämä jäljet pois, jos siinä esimerkiksi tälleen hinkataan vähänkin jalkaa, ne lähtee pois. Mutta kun me ei haluta, että ne lähtee pois, niin me otetaan vaan siihen kirkas lakka pintaa ja suihkutetaan läpi. Noin. Tällä tavalla saadaan ne lattiassa olevat räpsyviivat pysymään siellä pidempään, ettei ne kulu ihan heti sieltä pois. Eli kirkas lakka hoitaa tämän räpsyn. Tosiaan, tänne tehdään peltirangasta kaikki väliseinärakenteet ja otetaan nyt ensimmäisenä tähän esimerkiksi, että siinä meillä on seinärankatolpat ja ne tunnistaa siitä, että siellä on nämä tämmöiset johtoreijät välissä, jotka sitten taivutetaan ja niistä tulee myöskin tukea sille tolpille. Eli siinä on meidän pystytolpat. Ylä- ja alajuoksussa valittiin tämmönen vähän korkeampi profiilin ala- ja yläjuoksu. Onko tää nyt 5,5 senttiä korkea? Ideana on se, että koska täällä ei ole kantavia seinärakenteita täällä sisällä ollenkaan ja me halutaan kuitenkin, että ne pysyykin sitten semmosena niin kuin ne on suunniteltu ja pääsee sitten kattoelämään. Ja sen jälkeen kun meillä on kaikki väliseinämerkit laitettu tänne lattia paikalle, niin laaserilla kattoon sitten merkit. Ja mennään tänne nyt seisoo vähän niinku koekaniiniksi. Takapihalle päin vielä. Sentti takapihalle päin. Nyt sosi. Perfecto. Perfecto. Muistakaa se, kun täällä käännätte millin, niin se on 3 senttiä tuo pitkä. Nyt siihen ei potkita, eiks niin? Potkitaan, saatan tuo kivaa asetella tuota. Mitä tapahtuu? Mä osuin laaseri. Kauhea huuto alkoi tosta masiinasta, kun siihen osui, kun se liikaa. Niin se pitää ollakin, että sitten ei urput potki niitä laasereita. Nyt meidän pitää katsoa se uudestaan. Joo. Eli nyt meillä tulee yläreunaan tänne merkit. Ja siinä meillä on ensimmäinen yläkisko, joka siis asennetaan sinne näin päin. Ja tosissaan, että sitten yläpuolen tolpat jää vähän vajaaksi, jotta niitä sitten ne pääsee vähän elämään. Ei kiinnitetä tähän. Joo, ei tuu ollenkaan, niin sitten se pääsee vähän niinku kattoelämään ylös ja alaspäin, kun se kuuluu luontaisesti katon sitten liikkeeseen ja elämiseen. Sitten jos joku miettii, että millä täällä leikataan, niin totta kai meillä on peltisakset ja piskarssihan nää on. Ja nyt mä en muista kummin, tää taisi olla oikea käden versio. Ja sitten nyt kun se on molemmat puolet leikattu, nyt se taittuu tästä vaan yli. Näin ikään. Ei ole nähtävästi ihan hirveän suorasti leikattu. Naps, se oli siinä. Ei tästä mitään muuta leikata kuin ainoastaan tää niinku pystypuolet, että se kyllä taittuu sitten poikki tosta tasaiselta alueelta, kun tolleen pari kertaa vetkuttaa edestakaisin. Ja tosiaan nää vedetään nyt
kiinni kattoon. Tää yläjuoksu 5x25 kupukanta-ruppeilla, niin sillä toi pysyy tukevasti toi yläreuna siellä paikallaan. Ja sehän tulee kuitenkin yhtenäisenä läpi aina näissä seinissä, että väliovien paikat ei tule vaikuttamaan tähän millään tavalla. Et sitten lattiakohdalla me ei saada ihan samalla tavalla vedettyä yhtenäisenä näitä, koska siinä pitää kuitenkin sitten ottaa huomioon se, että missä kohtaa on aina ovi auki. Eli sitten taas seuraavaksi, tää on nyt kiinnitetty täältä katosta noilla ruvilla tonne yläpuolella lautaa ja seuraavaksi sitten taas tosta näin päin sinne seinä. Tässä kohtaa se pitäisi osua nyt toi runko ton viivan kohdalta tähän 3/2 lautaa, niin jos ei onnistu kiinnitys, laitetaan vaan pikku lautalaput sinne lisää. Mutta muussa tapauksessa, esimerkiksi täällä kun tulee väliseinä tähän kohtaan, niin tänne on laitettu parit laput sitten yläpuolelle, jotta saadaan se kiinni. Me ei haluttu vetää pitkää lautaa siihen näin päin, koska siinä varmasti tulee seinälle sitten kaiken maailman kaapeleita ja tommoista, niin sitten on helpompi pujottaa sitten, kun tuolla tilaa, mistä tullaan väliseinälle sitten piuhoilla. Sitten ruvettiin asentaa näitä ihan normaali ylä- ja ala U-profiileja sinne kattoon paikalle. Ne vedettiin ihan normaalisti ruvveilla, koska meillä on sopivasti tuolla laitettiin koolauksessa aina lisäpuita sen verran sinne, että saadaan aina näiden U-profiilien alle sitten ihan kiinteitä puuta, johon saadaan ruvattua kiinni. Ja mikä tärkeintä, niin me jätettiin tämän U-profiilin taakse aina tyhjää tilaa, jotta sitten tarvittaessa saadaan tänne tehtyä vielä reikiä ja saadaan sähköä kuljetettua sinne sitten väliseinärakenteen sisään. Ja siihen sitten myöhemmin tullaan tutustua, kun asennetaan niitä sähköjä ja putkia, mutta tärkein tässä rakenteessa on se, että sinne jää ilmavasti hyvin tilaa. Nämä alajuoksut asennetaan tänne tämmöisellä Bossin akkukäyttöisellä naulaimella, joka siis tosissaan ihan akulla ja sitten siellä on kompura ja se paineella sitten ampuu nämä niin sanotut tämmöiset betoniin tarkoitettu naulat tuohon sisälle, että sillä saadaan tuo alajuoksu paikalle. Mä myös monissa tapauksissa pyrin liimaamaan lattiaan nämä alajuoksut kiinni, mutta tässä tapauksessa, kun meillä ei ole pelkoa lattialämmityksestä, niin voidaan sitten ampua rauhassa kaikki läpi, niin kuin ne monesti tehdään kerrostalokohteissakin. Ja sen jälkeen, kun meillä on lattialla sitten kaikki juoksut paikallaan, niin sen jälkeen ruvetaan nostaa tolppia pystyyn, mutta pidemmittä puheitta ruvetaan asentaa. Tosissaan on olemassa semmoisia pihtejä, me nyt unohdettiin ottaa työmaalle mukaan, toivottavasti ne muistetaan ottaa ennen kuin tämä työmaa on valmis, mutta on olemassa siis semmoisia pihtejä, joilla saadaan tästä puristettua vaan toi niin kuin peltiranka tonne kiinni, jotta sitten se pysyy jo siinä, mutta ihan ne pihdit kuitenkin maksaa semmoinen 50, vähän reilu, jos on joku pienempi kohde, niin ihan vaan normaalisti peltiruvilla vaan siitä kiinni, niin se pysyy kyllä se alapää siellä. Sitten tässä yläpäädyssä on semmoinen pieni yksityiskohta, kuten näette, niin tämähän on tällä hetkellä auki tää yläreuna näin, koska me ei haluta laittaa tuota tolppaa ihan tuonne kattoon kiinni, jotta me saadaan joustava rakenne tästä. Jos mä tuosta nyt otetaan kipsipalan, jolla saadaan näytetty se esimerkki, eli sitten kun me ruvataan tuohon tuo kipsi kiinni, niin me tehdään se kipsi tolleen vähän irti sieltä katosta, joku sentin verran, niin nyt vaikka tää niinku rakenne tuolta laskisi kattoa alaspäin, niin tää silti pystyy niinku nousemaan paketissa näin sinne ylöspäin. Näin ikään, niin saadaan niinku rakenne, joka pystyy sitten elää siinä mukana, että se ei aiheuta nyt jälkeenpäin sitten erilaista painetta tonne katolle tai seinille tai muuta vastaavaa. Isoin mikä tässä on vaan, että pitää katsoa se, että ei tosissaan voi ruvata peltiruvia tänne ylös,
eikä sitten tästä kipsilevystä taas tonne, että se haittaisi sitä sitten mahdollista elämistä. Mutta tää peltirangan kohdalla, kun meillä on nimenomaan leveä tai tämmönen korkea peltiranka, niin me saadaan toteutettua tää alhaalla. Meillä ei tarvitsisi olla näin korkeata, mutta turha tilata kahta erillistä kokoa, niin siksi meillä on vähän leveämpi tai korkeampi alhaallakin. Nyt näissä, mistä lähdetään sitten vetämään sitä jakoa, niin mä monesti jätän vähän, nää on ihan tälleen irti, mä en nyt millään edes puristanut tuota alareunaa, niin ei muuta kuin nyt ruuvi siitä läpi, niin saadaan se koko paketti kasaan. No, vähän koholla. Tähän näppärää tässä koneessa tää ominaisuus, mutta kyllä toi nakuttaja on vähän parempi. Siinä on meillä kesäpojalla hyvä homma sitten käydä perässä korjaamassa timpuriruuvit. Eli tosissaan nyt teko peltiranka, niin se on tosi herkästi menee, että jos se menee vähänkin vinoa toi ruuvi, niin se tosissaan ei uppoo ihan pohjaan asti. Niin sen takia se sitten jää helposti koholla. Ja nehän kuitenkin pitää olla niin kun näin ikään vedetty sinne ihan niinku se, että millin sisään. Mieluiten, ettei se paperi kuitenkaan rikkoutu siitä. Sitten se pysyy tukevasti. Ja joo. Mä mittaan ton nyt keskikohan paikat tolle tolpalle täältä takaa. Ja sen jälkeen mä vedän sen läpi. Tää on semmosia kohtia, jossa sitten se olisi ihan hyvä, että se olisi jollain kiinni, mutta tässä kun kesäisessä paikalla, se voi tarvittaessa sitten painaa sitä kipsilevyrankaa tonne taustalle, niin sitten se saa helposti kiinni, koska nyt jos lähdetään ruvaan keskeltä, niin toi tahtoo yleensä joustaa ja vähän karata siitä, jos ei se ole missään kiinni. Nyt meillä tuleekin sitten vähän erikoisempi paikka, koska meillä on tässä saunaa nyt tämän takana, ja sitten tuohon tulee sitten piirilevyä, laitetaan tonne rungon sisälle ja se toimii sitten eristeenä. Ja tosissaan meillä tulee tähän saunan takaseinään sitten myöskin tulemaan noin vesiputket siitä, niin meidän pitää saada nyt levy paikalleen, jotta me saadaan piirilevyt ja saadaan sinne kaiverrettua piirilevyyn sitten ne putki ja paikat. Ja tosissaan tähän tulee nyt se eka täyslevy ja tolle puolelle tulee sitten vaan koolaus ja paneelit. Mutta sitten tästä lähtee nyt taas tulee täyslevy tänne. Niin tässä kun meillä on piippu ei varsinaisesti ole se ongelma, koska piipun lämpötila yleensä pysyy se alle 50 asteen. Vaikka sitä lämmittää, niin se vaan hetkellisesti käy siellä 50 asteessa tai vähän yläpuolella. Mutta heti jos ruvetaan puhumaan, että pitkäaikaisesti lämpötila menee yli 50 asteen tai korkeammalle, niin siinä vaiheessa pitää sitten ottaa joku muu vaihtoehto kuin kivilevy tai joku muu vaihtoehto kuin kipsilevy. Niin sen takia tähän laitetaan sitten yksi kappale kivilevy tuohon paikalleen. Ja syy perustuu siihen, kun tähän tulee takka sitten myöhemmin, niin jotta se takka kuitenkin, sehän lämpee kuitenkin pitkälle yli 50 asteen se ulkopinta. Ja kun se suoraan on esimerkiksi sitä takapuolen levyä vasten, niin siinä ei sen takia voi olla kipsilevy, koska se aiheuttaa sitten, se kosteus lähtee sitten kipsilevystä pois ja se rakenne heikkenee. Niin sen takia tähän takaseinään laitetaan sitten yksi kivilevy. Ja tosissaan tässä on vähän vedetty niin kuin mutkat suoriksi ja ammutaan vähän ylitte. Et me ollaan laitettu tähän piipun molemmille puolille, laitetaan toi 5 sentin palovilla. Se ei tarvitse sitä palovillaa, nimittäin kun se lämpötila ei nouse niin isoksi, mutta me haluttiin myöskin sitä varten, että laittaa siihen villa, niin me saadaan parempi se äänieristävyys toimimaan siitä piipun kyljestä. Ja tuohon tulee sitten ihan normaali villa tuohon väliin, koska jos sulla on pelkästään pelti tuossa piippuun vasta ja se ei ole tiivis liitos, niin siitä kuitenkin sitten pääsee sitten ilma ja taas niin kuin ääni tulemaan läpi, niin me halutaan sitten kuitenkin saada se niin kuin äänieristys paremmaksi, sen takia siihen laitettiin yksi tommonen palovillasoiro sitten siihen väliin, koska meillä nyt sattuu täällä olemaan tätä 2 senttistä vielä ylimääräisenä ja sitten siihen normaali villa. Yhden kiinni.
Nämä nauharuvaimet on tosi herkkiä aina siihen, että se pitää olla ihan suorassa kun ruuvaa. Jos se on vähänkin vinossa, niin sit se pomppaa helposti sivuttain. Ja myöskin se, että tää peltiranka, kun se joustaa siellä takana, niin se kanssa aiheuttaa omaa semmoisen, että jos se vähän pääsee vetää sivulle päin, niin sit se on niinku vinossa. Ja muutakin peltirangasta, just sitä, kun te lähdette ruvaamaan kiinni, niin kannattaa silleen, että kun te saatte alhaalta kiinni, varsinkin jos ei ole kukaan painamassa sieltä toiselta puolelta vasten, tai sitten jos ruvaatte itse, niin tuosta pystyy toiselta puolelta vetämään. Mutta esimerkiksi keskeltä, niin lähtee vetää alhaalta ylöspäin tai ylhäältä alaspäin, niin te saatte sen yhden kiinni, sitten saatte aina helpommin vedätettyä se siihen, niin kiinni siihen levyyn. Et jos te lähdette tästä keskeltä ruvaamaan, niin ei muuten varmaan jaksa vetää sitä sieltä, kun tää kuitenkin joustaa tää ranka tälleen näin siellä pohjalla. Se vähän se työjärjestys pitää olla vaan erilainen. No. Ja mikä myöskin tärkeintä se, että normaalitilanteessa me esimerkiksi laitetaan vaan keittiö takaseinää ja niihin seiniin, mihin esimerkiksi tulee telkkari, niihin laitetaan Habito-levy ja muualle sitten EK:ta. EK on tietenkin halvempaa, se on noin puolet Habiton hinnasta, mutta taas toisaalta siihen saa television tai sitten keittiön kiinnitetty ihan miten päin tahansa, niin ei tarvitse miettiä mitään vahvikelevyä sinne taakse, joka taas äkkiä on niinku kalliimpaa. Tai sitten autotalleissa paljon käytetään myöskin kaikille seiniin, saatte mihin tahansa vaikka auton vanteita roikkumaan. Nyt sitten siitä lähtee seuraava sitten levy, tulee tohon. Ja kuten mä tuossa aikaisemminkin olen sanonut, niin nämä pitää aina mitottaa siten, nämä rungot, että nyt kun me saadaan levysauma tähän ja tästä tulee sitten taas täydellä yli 120 noin, niin se saadaan ne saumat eri kohtiin. Et saumat esimerkiksi tuolla kun nyt saumaa tässä, niin tässä ei saisi olla saumaa, vaan se pitäisi saada eri kohtaan. Just sillä saadaan jäykkyyttä sitten siihen seinärakenteeseen. Jos teillä on molemmin puolen niin aina samassa kohtaa se levyrakenne menee poikki, niin se joustaa paljon helpommin se seinä siitä. Totta kai ihan aina se ei ole mahdollista, mutta siihen pyritään, että levyjä olla tekemään. Että viimeistään siinä vaiheessa, kun lähdetään tekemään sitä toista kerrosta, niin näitä tarvittaessa voi lisätä tolppia sinne väliin. Se on helppo kuitenkin tältä päin vaan työntää sitten sinne lisää tolppaa. Eli Boss on tässä jaksossa meidän yhteistyökumppanina ja tosissaan ne lähetti meille testiin tämän Bossin uuden hiirisirkkeli, joka toimii akulla ja huikea 12 amperitunnin akkuja päästään myöskin testaamaan. Mulla löytyy tästä se vanhempi malli, joka käy ihan piuhalla, mutta siinä ei ihan näin hienoja ominaisuuksia mitä tässä. Että täällä saa ihan kaikki kierrokset säädettyä. Tässä löytyy niinku 4 eri vaihtoehtoa, että pystyy vaikka tarvittaessa metallirunkoa ajaa. Me voitaisiin vaikka noin väliseinätolpat vetää sitten tällä, pitäisi vaan vaihtaa metalliterä siihen kiinni. Mutta nyt tosissaan me vedetään kuitenkin tänne osa, tulee ihan normaali puuta. Mä itse tykkään tehdä puurungosta myöskin, mutta nyt kun me laitetaan noita liukuoviseiniä, liukuovi pitää sitten kuitenkin säätää niin kuin oikeaan kohtaan ja suoraksi niin sanotusti myöskin ja tukee hyvin, niin sen takia mä nyt laitan näihin liukuovien pystytolpat, niin laitan ne ihan puusta, koska silloin mä saan vedettyä sinne tarvittaessa kiiloja väliin ja saan väännettyä se liukuovipaketti sit suoraan, koska se on kuitenkin kaikki A ja O, niin se ei ihan hirveästi auta, jos teillä on se muuten kaikki siellä suorassa ja sitten jos teillä on peltirankaa ja siinä ei ole kunnolla tuettu, niin sitä ei oikein saa kiilaamalla sitten väännettyä suoraksi. Niin. Mutta joo, ei muuta kun vedetään tolppa poikki, niin päästään asentaan levyyn. Yksi mikä täytyy kyllä Bossille antaa pisteet, niillä on kyllä aina ollut hyvä tää purun poisto, niin kuin huomasitte nyt ei ollut imuriikaa ja kyllä se sylkii aika hyvin tuosta toisesta päästä ne purut pois. Eli tolppa tonne paikalleen, mulla on tuolla levy leikattu valmiiksi, sen jälkeen pääsee sitä levyä iskeä tonne, niin saadaan putkari vähän paremmin sitten tonne koppiin piiloon tekniseen tilaan. Ja syy miksi me nyt halutaan tehdä tää tekniset tilat seinät tähän ekana, koska täällä on kuitenkin nämä Vallox Blue Sky putket ja ne tulee tänne sitten sekaan, jotta ne ei nyt sitten kun laitetaan noin nimenomaan noin jakoboksit paikalle, niin ei olisi sitten edessä mitään ja saisi kaikki laitettua nätisti ilman, että siitä tulee sitten myöhemmin haasteita.
Mut joo, eikä se auta, kun rupee kanniskelee levyä ja katsoo mitä asennus tapahtuu. Tämähän meni aika nätisti vaikka siinä putki ympärillä. Oikeesti hyvä nakuttava ruuvivääni on melkein parempi kuin huono nauharumvari. Täällä saa kuitenkin sen verran tarkasti laitettua ja hyvinhän tästä vetää nauhaltakin näitä ruvaakin. Menikö? Hyvä. Se menee. Dodi! Mä kävin hakee Geberitiltä nyt vähän kaappirunkoa ja kaapialustaa ja sitten myöskin tolppia ja ala- ja yläjuoksua. Eli lyhykäisyydessä tähän tulee nytten vessan takaseinään tulee tämmönen Duofixin runko, joissa on tommoset säädettävät tolpat ja siihen tulee seinän sisään asennetaan toi peilikaappi. Eli sen takia tohon tulee niin sanotusti tuplarunko-osuus. Eli siihen tulee tuo eteen runko ja sitten taakse tulee runko, joka tulee sitten läpitte. Ja tosissaan nyt sitten ei muuta kuin roppaamaan tota alajuoksua. Eli mä ajattelin, että mä aluksi asennan ton etupuolen paikalleen. Ton mihin tulee nimenomaan tää kaapisto kiinni. Ja sen jälkeen kun se on paikallaan, niin sitten asentaa tähän takaseinän, joka sitten tulee yhtenäisenä läpi. Jotta saadaan toi sitten varmasti mahdollisimman pieneksi, että se ei vie liikaa tilaa kuitenkaan. Ja sitten tuolla kuitenkin meillä tulee aika paljon piuhaa ja kaapeleita tuolta reunasta, ja me saadaan ne sitten tuohon paksumman rungon sekaan ja sitä kautta sitten tuonne ylös, niin meillä olisi vähän helpompi reitittää noita kaapeleita. Mutta joo, pidemmittä puheitta, aloitetaan roppaamaan. No niin. Sitten laitetaan ekat tolpat. Tosissaan mulla on nyt se ensimmäinen reunama siitä valmis. Ja se miten tää homma toimii näiden Duofixien kanssa. Eli toi käännetään sinne kisko sisään. Tämä osuus. Se pyöräytetään vaan, laitetaan tälleen vähän niinku viistossa, pyöräytetään klips. Ja sen jälkeen vaan vedetään tolppa sitten alas ja alapuoli. Tämä osuus painetaan vaan sitten tonne kiskoon, niin se uppoo näillä reunoilla sitten sinne kiinni. Noin. Sitten otetaan vaan passi ja napautetaan se paikalle. Ja sitten vaan alareuna. Noin. Huomaa, että ulkoseinä ei ole ihan millilleen suorassa, se on vähän ajaa siitä, mutta ainakin meillä on tolppa suorassa, kuten näette. Eli tolleen toi pyörähtää tonne yläreunaan ja sitten toi alareuna menee tonne niinku klipseen taakse. Sitten nämä alapäädykiinnikkeet, nämä tosissaan vaan tälleen pujotetaan tonne väliin ja painetaan kiinni. Tonne tulee kisko rakoon.
tossa tulee tänne kaapin niinku takaltaan näin. Tässä tulee noin pultit tonne läpitte, että tuolta tulee kaapin läpi tulee pulttia muttelemaan. Mutta laitetaan nää nyt sinne paikalle. Mä äsken katoin ne suurin piirtein hollille ja nyt sitten kiinnitellään. Sitten vaan toiselle puolelle sama setti. Nyt tosiaan me halutaan ne pultit täältä tosta kohtaa läpi. Noin. Siinä on meillä nyt ne vastakappaleet täällä. Sitten ei muuta kuin laitetaan prikat sinne ja mutteri perään. Tää tulee sitten myöhemmin toi kaappi uputetaan tänne sisälle ja tähän tulee vielä tommoset muovikaulukset sitten ympäriinsä. Ja tosiaan tänne saadaan nyt sähköt laitettua sitten kaikki hyvin kiinni. Ladataan pyssy eli kiputetaan tänne vaan nämä kudit. Meneekö vielä yksi kampa? Menee. Ja sen jälkeen vaan tässä tää ei vielä toimi, jos nyt vaan laitetaan ja painetaan nappia. Vaan tosta starttia. Ja se kertoo, että let's go. Laitetaan tää tästä samaa tasoa tuon edellisen kanssa. Meillä tuli tässä pikku muutos. Ajateltiin, että kun tässä tosissaan piirustukset ei ole ihan niin ja näin, me tiedetään suurin piirtein, että missä on seinänpaikat ja tälleen, mutta sitten se, että ovien sijainnista, kuten näkyy, niin me revittiin tästä kertaalleen ovi pois, tai toi alarunko poisko. Me totta kai kun oli puhetta, että tuohon tulisi 100-senttinen kaappi toiselle puolelle, jätettiin siihen 110 ovi keskelle, niin olisi mahtunut molemmille puolille sitten niinku kalustoa sitten laittaa, mutta sitten asiakas sanoi, että hän haluaa oven tähän reunaan, niin sitten jouduttiin purkamaan se alareuna veke siitä. Mutta tämmöistä tää välillä on. Välillä joudutaan vähän purkaa, että pääsee tekemään. Tulepahan ainakin testattua, että aika hyvin noita tarraa kuitenkin kiinni, että täältä kun repisi, niin lohkesi lattialta ihan palanen pois, kun se tosissaan joutuu ihan vääntämään, että sen saa irti sieltä. Niin. Sitten tää pätkä vielä tänne. Sitten taas sama juttu. Tähän nyt piti jättää se 5 sentin rakonen tuolle rungolle. Eli tuohon tulee nyt yksi reunatolppa tänne. Ja sitten taas, tässä oli se 7 ovi. Niin katsotaan tuolta papereista, minkälainen aukko sitten, mihin tulee sitten seuraava. Että tämähän seinä nyt levytetään taas ulkopuolelle sitten umpeen. Että sitten jää sisäpuolelle tänne koko seinä levytettävää. Tää periaatteessa makkari, niin täällä on sit helppo vetää kaikki sähköt sit tarvittaessa. Ja yksi on se, että kannattaa yleensä yrittää miettiä sitä, että minne puolelle tulee esimerkiksi enemmän sähköjä, enemmän tekniikkaa, enemmän vesiputkia, niin sinne puolelle tekee se ekan levytyksen, se ykköspuolelle. Kuten meillä tuossa toi keittiön levy oli tärkeää, että siihen saadaan taustalla, koska siihen tulee niin paljon kuitenkin pistorasia, sitten siihen tulee vesiputkia sinne, niin ne saadaan nyt mitattua suoraan sen keittiön naamakuvasta saadaan sitten kaikki pistorasiat paikalleen, koska sitten jos me oltaisiin tehty tämän puolen levytys siihen aluksi ja sitten myöhemmin tuo toinen puoli, niin sitten se on huomattavasti hankalempaa laittaa levyjä siihen, kun joutuu sitten kaikki reijät katsoa oikeisiin paikkoihin, niin sen takia kannattaa pyrkiä siihen, että sinne puolelle, missä on kiireellisempi tai minne tulee enemmän sähköjä ja vesiä, niin ne olisi levytetty. Ja taas esimerkiksi tuossa kylppärihommassa siinä on sama juttu, että kylppäripuolelle me halutaan mahdollisimman nopeasti tai vessapuolelle me halutaan mahdollisimman nopeasti sinne levyt, me päästään sitten taas laatottamaan sinne ja laittaa vedeneristeet sitten taas, vaikka meillä ei olisi tuplalevyä vielä paikallaan.
Nyt kun näitä nurkkia tehdään, oli se sisä- tai ulkonurkka, niin pitää aina miettiä se, että jokaiselta puolelta saadaan levy kiinni. Eli tältä puolelta kun tulee levy, me saadaan se tähän kiinni, mutta sitten täältä taas sisäpuolelta ruuvattuna, niin meillä ei täältä reunassa ole mitään, mihin ruuvata, niin meidän pitää laittaa tuohon sitten yksi sitten väliseinä tolppa vielä lisää. Ja normaalisti näiden nurkkien kohdalla mä pyrin varsinkin ulkonurkat mennä vaan niinku pitkällä levyllä ylitte, mutta tämähän nyt meillä jäi niinku ylimääräinen levypalanen, joka sitten vaan heitettiin tuohon noin, se aika hyvin sattukin siihen sopivaksi. Ja sitten se, että kun vedetään pitkällä levyllä vaan yli, niin sen jälkeen vaan vedetään mattopuukolla täältä reunasta näin ikään ja taivutetaan. Mutta se, että siinä vaiheessa kun se levy on 2-3 senttiä ylitti, niin sitä ei saa enää käsitaivutettua. Vielä varsinkin kun puhutaan tästä habitolevystä, niin pitää kyllä taittaa se 10 senttiä, jotta sen saa niinku kerralla sitten taitettua sitten ylitte siitä. Niin sitten multikutteri on kätevä työkalu näissä, että sen saa vaikka pistosahalla, mutta vedetään nyt multikutterilla tuosta läpi ja sen jälkeen tuohon yksi tolppa nurkkaan, niin saadaan sitten sisäpuolet varmistettua, että sieltä saa joka puolelta kaiken kiinni ja sen jälkeen tähän ulkopuolelle levy. Nyt tässä on just se esimerkki siitä, että kun puhutaan habitolevystä, niin tää on tosi paljon järeempää. Normaalisti jos tää olisi EK- tai N-levy, niin tää menisi tästä ihan taittamalla vaan. Mutta nyt meillä on hyvä tukeva alusta siinä. Noin ikään. Ja meillä on mattopuukolla vedetty hyvä linja, niin sitten annetaan siihen vähän monoa. Noin. Ja sitten vedetään vaan mattopuukolla se loppuun. Tai katkoteräveitsellä, rakkaalla ystävällemme monta nimeä. Tosissaan nyt tullaan siihen lopputulokseen näistä kipsipalasista. Älkää please laittako näitä sekajätteeseen, vaan laitelkaa nämä esimerkiksi helppopalveluiden kautta, koska tällä hetkellä Suomessa valmistetaan tosi paljon kipsilevyjä, niin niistä 80% siitä itse kipsimateriaalista joudutaan tuoda Espanjasta tai jopa pidemmältä, koska Suomessa kierrätetään tällä hetkellä liian vähän kipsilevyä. Et Kyprokkikin käyttää tällä hetkellä 20% kierrätyskipsiä. Ne pystyisi käyttämään todella paljon enemmän, jos sitä vaan kierrätettäisiin. Se näkyisi myöskin hiilijalanjäljessä ja sekä sitten tuotteiden hinnoissa. Laivarahdilla kun tuodaan kipsimateriaalia muualta, niin se ei ole ihan halpaa ja myös päästöjä tulee paljon. Niin semmoinen pieni juttu, että joka ikinen tämmöinen kipsipalanen ei muuta kuin talteen ja kierrätykseen, niin ne menee sitten tosissaan uusiokäyttöön. Niin laitelkaa. Jälleen kerran tulee semmoinen, että se ei maksa teille mitään, jopa säästätte pitkän pennin, koska se on huomattavasti halvempaa hävittää kipsilevyä kuin sekajätettä tai jotain muuta vastaavaa. Ja sama näissä metallirangoissa. Eli metalli menee kaikki kierrätykseen, ne pystyy samalla tavalla niin kuin kipsilevy lähes rajattomasti kiertää siellä kulussa. Se on niin kuin lasi, kipsi ja sitten metalli. Ne pystytään aina uusiokäyttää, tehdä uudestaan raaka-aineeksi ja sitten valmiiksi tuotteeksi niin näiden kanssa. Sen takia tänne myöskin valittiin se, että tämmöisiä ekologisia vaihtoehtoja, joita pystytään niin kuin kierrättämään hyvin ja sitten työstettävyys on myöskin ja pystytään tukemaan suomalaisia toimijoita. Sitten muuta kuin raspilla vähän pyöräytetään ja tässäkin huomaa sen, että tällä kipsiraspilla tää on saanut vähän kyytiä sekä silloin ikääkin, mutta hapitonlevyn kanssa tää on niin tosi paljon järeempi kuin normaali kipsilevy, minkä kanssa työskennellään. Niin jopa on vedetty välillä käsisirkkelillä tai kuvioisahalla, jos siellä on jotain haasteellisempia muotoja tai ihan tälleen reunasta pitänyt leikata ja saada tarkkaa tulosta. Nyt se ei haittaa, vaikka tää reuna on vähän röpelöinen tässä, kun se ei aiheuta lopputuloksen kannalta mitään vaikutusta. No niin, me jäädään ruvaamaan tänne vielä levyjä paikalleen. Tosissaan tässä jaksossa oli tarkoitus, että saadaan sähkäreille mestat ja saadaan tänne toispuolinen seinälevytys ja rungot paikalle. Ja
ensi jaksossa sitten tulee vähän tähän levytykseen liittyen vielä lisää, koska me keskitytään enemmän noihin liukuoviin runkojen asennukseen, jota tänne tuleekin. Tuossa näkyy taustalla hiukan sitä, mitä askarellaan. Niin me nähdään ensi viikolla liukuovien parissa. Asentaa liunan liukuovi, joka on uusi tuttuvuus itselle. Ei muuta kuin ensi viikkoa. Se on moro.